Hyvät kuuntelijat, Korani-ohjelmamme on edennyt jälleen yhden jakson verran. Tänään ö, jakso on 53. Paikalla ovat asiantuntijamme imami Anas Hajar ja professori Jaakko Hämenantila. Pääsimme siis viime kerralla pölyä nostettavien suuran puolimaille ja aloitamme siitä tälläkin kertaa. Mitä haluaisitte sieltä vielä poimia? Yksi, minkä tässä voisi tietysti poimia, on sellainen, mistä me ei ole kovinkaan paljon puhuttu, nimittäin tuo Koranin toisteinen tyyli. Että jos katsotaan sitä katkelmaa, joka, joka nyt on vuorossa, niin siinä tässä suuressa 51 pölyyn nostettavien suuressa kerrotaan, että niin kuin, niin kuin ne, joiden luokset tuli, tuli lähettiläs ennen heitä, syyttivät tuota lähettilästä taikuriksi tai hulluksi. Ja seuraavana vuoren suuressa puolestaan sanotaan, että varjota siis, ja kiitos järjestä, sinä et ole ennustaja tai hullu. Eli nyt rupeaa näkymään se, että nämä tietyt teemat, kun suuret lyhenevät, niin tietyt teemat nousee niin kun helposti, ei nyt joka suuressa, mutta hyvin monissa suurissa peräkkäin esille. Ja se juuri liittyy siihen, että Korani ei ole niinkään luettava kirja, vaan se on pikemminkin saarnattava kirja, tai siis se ääneen luettava kirja. Ja sillä tavalla siinä on tyypillistä juuri tämän suullinen opetus, että siinä kertaa sen jälkeen palataan samoihin teemoihin ja käsitellään sitä ehkä eri tavalla. Toisinaan ja toistetaan ihan sellaisenaan. Ja siinä tulee sitten semmoinen kuljella semmoinen, semmoinen jo kuultu tunnelma, että tämä on jollakin tavalla tuttu. Ja sitä se todellakin on, että, että nämä toistuu monia kertoja. Niin, me käytännössä olemme viime kerralla jo aloittaneet Kaufin suorasta lähtien semmoinen erikoinen osa Koranista, joka nimetään on Mufassal, eli eritelty. Ja siinä on paljon semmoisia lyhyitä suuria, paljon äh, myös sääntöjä. Siinä on edelleen ne, ne, ne kaksi jako, mitä nähdään, eli, eli, se tyyli, mikä on ollut me, Mekassa ja sitten se tyyli, mikä on ollut Medinassa. Ja aina me, Mekkalaisissa suurissa toistuu samantyyppiset aiheet, eli edelleen kaikki pyörii eh, Jumalan eh, olemassaolon, Jumalan ykseyden eh, ja hänen voiman ja näyttöjä ja niin edelleen, plus profettuus, eh, usko enkeleihin ja usko tuomiopäivään ja Usko kohtaloon. Nämä aiheet toistuvat aina näissä, näissä suurissa ja näin keskustelevat sitten niiden kanssa, jotka ovat siihen aikaan olleet pakannallisia edelleen tähän päivään saakka niihin, niiden kanssa, jotka eivät usko tähän lähetystöön. Sitten on ne medinalaiset suurat, joissa, joita tulee meille vähän myöhemmin. Siinä on kokonainen ö, kaksi ehkä jaksoa meillä, meillä on tulossa sitten, missä on kokonaan pelkästään medinalaisia suuria ö, toinen toisensa jälkeen. Ja niissä sisältyy paljon sitten sääntöjä ja ö, käytännön asioita, joita muslimit käyttävät joka päiväisessä elämässä. Sitten mikäli me mennään siihen suuraan 52, eli vuoden suoraan jo, niin, siinä on sellainen teema, joka, joka esiintyy Koranissa toisinaan, mutta on ehkä ehkä jäänyt meiltä sieltä ilman, ilman suurempaa huomiota, eli siellä jakessa 33, jossa puhutaan profetta Muhammedin vastustajista, niin heidän suuhunsa laitetaan tällainen, kysy, tällainen, väite, että, että hän on sen itse sepittänyt, viitaten tietysti tähän, tähän Koraniin ja sen osiin, ja se sitten kiistetään hyvin jyrkästi. Eli islamhan kiistää erittäin vahvasti sen, että profetta Muhammed olisi missään niin kuin oleellisessa roolissa näiden Koranin suurien ilmestymisen suhteen, että hän on tietysti se, on Jumalan sana välittyy Arch. Gabrielille, joka välittää sen eteenpäin, Muhammedille, joka välittää sen ihmisille, mutta juuri se, se että tämä ei todellakaan islamin näkemyksen mukaan ole millään tavalla profetta Muhammedin teksti, että siinä ei ole mitään inhimillistä vaikutusta, että se on suoraan sitä islamin mukaista suoraa puhdasta Jumalan sanaa. Tässä, tässä myös Alturin suurassa, Altur on vuoren nimi, joka on se Sinain vuori, niin sillä on tämä nimi, niin, eli se ilmoituksen vuori missä, missä Moses sai ilmoitusta. Niin, niin tässä myös erikoisuuteen, että mainitaan sekä häntä että Jeesusta, että profeetta Muhammadia. Tässä, tässä, pitää muistaa, että sekä Mooseksella että, että, että Muhammadilla on sekä uskonto on sekä että, että uskonto on, että, että hallinto, kun taas Jeesuksella se ei ollut kuin uskonto, niin hän ei hallinnut samalla tavalla kuten nämä, nämä kaksi muuta profeetta. E, niin tämä on yksi erikoisuus. Sitten vahvistamaan tätä e, usko Jumalaan, ja, e, niin tulee 15 kysymystä peräkkäin. Niin, tämä on, se erikoista tässä, niin, että kysymys toisensa jälkeen niin, e, ja e, pä, päätteeksi on, että ei voi olla e, e, uskomatta niiden jälkeen, e, että Jumala on kaiken luoja ja, että tämä on häneltä. Niin tämä, on siis ikään kuin ö, herättäviä kysymyksiä koko ajan. Vuoren suurassa on mainittu myös palveluspojat, joista, joista, Jaakko jossakin huomiossaan on esittänyt pohdiskelua, että kuinka paljon ne viittaavat konkreettiseen aistillisuuteen ja kuinka paljon ne ovat luonteelta allegorisia. Joo, no sehän on se islamin paratiisin näkemyksen suuri kysymys, että kuinka sitä on haluttu tulkita. Ja on, siitä on erilaisia tulkintoja ollut, ollut, aikojen myötä. Ja kyllä se muslimien nykyinen semmoinen yleinen tulkinta on se, että se mikä konkreettisesti sanotaan koranissa, semmoinen mitä ei sanota niin vaan vertauksena, niin kyllä se on niin kuin, tarkoitettu ikään kuin uskottavaksi konkreettisesti. Että se ei tietenkään ole, se paratiisi se ei tyhjennä paratiisia, siis se ei ole ehkä välttämättä ne, se paratiisin tärkein asia, että siellä on linnunlihaa ja maitoa ja ö, palveluspoikia ja Paratiisin neitsyitä ja kaikkea muuta tällaista, että se on ehkä kuitenkin sitten hyvin monien muslimien mielestä vielä tärkeämpää se Jumalan läsnäolo siellä. Mutta kyllä ymmärtääkseni valtaosa muslimista tänä päivänä katsoo, että kun kerran liha, lihaa sitten Korani sanoo siellä saatavan, niin sitä siellä sitten kuuluukin saada. Ja. Aivan. Siirrymmekö seuraavaan eli tähden suuraan. Joo. Tätä on ilmeisesti pidetty yhtenä mielenkiintoisimmista suurista koko Koranissa. Kyllä, mä ainakin itsestäänselvästi pidän sitä yhtenä Koranin okay. mielenkiintoisimmista, että on, siinä on monta, monta mielenkiintoista tekijää, että siellä ensinnäkin mainitaan nuo pakanalliset jumalattelet, Allah, Allah, ja Manat, ja sitten siellä mainitaan näky, eli Korani on hyvin vahvasti auditiivinen kirja, eli profetta, profetta niin saa sanallisen ilmoituksen Koranin myötä, mutta on muutamia kohtia, joissa puhutaan profeetan näyistä. Ja, ja yksi näistä tärkeimmistä yrityksistä tähden suuressa, ja myöskin se, että tähden suura on herättänyt paljon keskustelua ö, aikoinaan islamin piirissä, että mitä, mitä profeetta tarkkaan tai näki siellä. Ja toki yleinen tulkinta sekä aikoinaan että, että nykyäänkin on se, että Jumalaa ei voi suoraan fyysisesti nähdä, mutta on kielellisesti se on ihan yksiselitteinen asia, että mitä profeetta näkee, kenet profeetta näkee. Eli tiedän, että yleinen uskontokuva on se, että hän loistuu näkee, näkee, tämän pyhän hengen arkeen, Gabrielin. Joo. Niin Tämä on sellainen näkemys, niin sama kuin mainittiin, että hän näki Gabriel, kuten hän on oikeassa kuvassaan, ei kuten hän näyttäytyy ihmisten edessä. Äh, mutta tämä -tä suora on myös erikoinen sillä, sillä että äh, se, ikään äh, kuin kertoo ja vahvistaa, että tässä on äh, yksi tiedon tiedonlähde, joka on tämä ilmoitus Jumalalta. Ja hän pyrkii tässä suorassa vahvistamaan, että, että, tämä ilmoitus tulee todella ja että tämä äh, profeto ei ole puhunut omasta suustaan, vaan että hän puhuu, mitä hänelle ilmoitetaan. Joo, tässä on täytyy ehdottomasti mainita sitten se, että tuo kohta, jossa nuo kolme pakana tätä mainitaan, niin se on myös se kuuluu saatanallisten säkeiden kohta. Eli, eli katsotaan, katsotaan tämä kerrotaan, että saatana onnistui tähän kohtaan niin, kuin, niin kuin saamaan hetkeksi sinne, sinne niin, kuin, niin kuin väliin tällaisen, tällaisen to, ö, toteamuksen, mutta tässä kysytään retorisesti, että puhutaan siitä, mitä Muhammed on nähnyt, ja sitä kysytään, että oletteko te Pakkanat nähneet Allatin al ja, ja Manaatin, nämä kolme jumalatarta. Ja se voidaan ymmärtää, myöskin se kysymys arabiksi voidaan ymmärtää, että mitä te olette mieltä näistä. Ja siihen tuli sitten tuo saatanainen väliinterventio, jossa todettiin, että ne ovat korkeita kurkia, joiden välitystä, välitystä voi toivoa, tai sopii toivoa. Ja tämä on sitten se, joka, joka sitten hyvin nopeasti puhdistettiin, että se ei, ole niin kuin, se ei kuulu tähän koraaniin. Ja tästä on tullut tuo saatanaisen säkeiden legendakertomus, ja ne ovat sitten nousseet vähän muissa yhteyksissä kuuluiseksi nämä, nämä, niin sanotut saatanaiset säkeet. Niin, siis, se, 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 ne eivät sovi ollenkaan sen kanssa, ne on ihan ristiriidassa, kun, kun heti suoran alussa tulee pohdistus, että hän ei puhu mielimääräisesti eikä, eikä oman halujen mukaan eikä muuten, muuten, kautta, että siihen Koranin ei voi tulla ulkoisia vaikutteita ja sitten joku väittää, niin sitten se ei sovi, sovi yhteen. Niin, mutta se, se oli aikoinaan tullut saman aikaan, ää, minkä, mistä jumontaa tämä, tämä tarina. Se siitä, että ää, kun, kun tämä suora tuli ja profeetto luki sitä mekkalaisille, niin sitten hän, hän luki sitä ja sitten sen päätteeksi on polvistuskohta, jolloin hän polvistui, eli kumartui maahan. Niin ää, sitten kaikki muut myös kumartuivat maahan, myös pakanalliset niin sitten kantautui huhu sitten niille, jotka olivat Abessiniassa pakolaisina, että mekkalaiset ovat uskoneet. Ja sitten osa heistä palasi, palasi Mekkaan kotiin ja sitten totesivat, että eivät olekaan omaksuneet, emekkalaiset eivät ole omaksuneet islam. Eli, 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 eli siinä se huhu, joka kantautui, että kun, kun mainittiin nämä kolme nimiä, niin sitten ne luli, että ikään kuin annetaan niille kunnia. Mutta siinä seuraava jake ja heti, heti sanoa, että kuuluuko Jumalalle tyttäret ja teille vaan poikia, koska nämä, nämä heimolaisten halut on vaan, että heillä on poikia poikalapsia, niin miten voitte väittää, että Jumalalla on tytär ja, ja ää, teille vaan kuuluu olla poikia. Niitä ei kuulu olla sekä että. <laughs> niin. Mutta tä, tästä tuli sitten tämä alkulähde tälle, ää, tälle tarinalle, mutta se, se ei ollut ollenkaan Koranissa muuten. On vieläkö tähden suurasta löytyy kiinnostavia? No sillä tietysti voi mainita sen, että siellä suuren, puolivälin jälkeen puhutaan Mooseksen kirjoista ja sitten, sitten, Abrahamista. Ja niin kuin jos ajatellaan, missä järjestyksessä tutkijat katsoivat, että nämä Koranin suuret on ehkä tulleet ilmoitetuksi. Tutkijat on tietysti hyvin varovaisia siitä, että kun on vaikea tietää sitä järjestystä. Musta meillä on tietysti perimetieto, jonka perusteella katsotaan, että me tiedetään, tai he tietävät mm. sen, ja ne tutkijat ovat sitten epävarmempia. Mutta tätä pidetään tutkijat, tutkijoiden, tutkijoiden keskuudessa hyvin varhaisena, suurena. Ja tämä on yksi niistä ensimmäistä kerroista, kun tulee vanhan testamentin siis meidän kantamme vanhan testamentin, hahmoja mainituksi Koranissa nimeltä. Että sitten myöhemmin, kun puhutaan myöhemmistä mekkalaisista suurista ja medinalaisista suurista, niitä on sitten mainittu on hyvin paljon, mutta niitä, tutkien tutkijan näkökulmasta niitä, niitä varhaisimpia, joissa mainitaan Abraham ja Mooses. Sen jälkeen me tullaan sitten siihen toiseen kuun suuraan. Täällä puhuttiin aikaisemmin kuukirjaimen suurista, eli niin arabiaksi suurat kaaf. Ja, ja nyt on puolestaan tuotellakin tämä kuu taivaankappaleen suura, että siinä on tällainen pieni epäselvyyden mahdollisuus Suomessa. Ja siinä mainitaan heti alussa sen ensimmäisessä jakeessa tuo kuun jakautuminen. Ja se on, katsotaan, että se on profetta Muhammedin sellainen tunnusmerkki, ihmetteko mitä hän teki, että sitten kuu laskiessaan kukkulan taakse, niin jakautui se kauniisti kahteen osaan. Mm. Kukkulan toiselle, ja, kuk ja kukkulan toiselle puolelle, josta mekkalaiset saivat nähdä, nähdä, tämän kuun jakaantumisen. Ja tässä suorassaan oli Kuten, kuten, nähdään, se pitkä keskustelu paljon esimerkkejä näistä erilaisista profeetoista ja ö, miten ö, heidän kansojen tuho, niin nähdään Noahin kanssa ja heidän tuho vedellä, sitten Aadin kanssa ja heidän tuho ilmalla tai, tai tuulella ja ö, niin edelleen, että ö, sitten tulee Lotin kanssa ja räjähdys ja niin. Eli siinä on erilaisia erilaisia elementtejä ollut jokaisen kansan kohdalla. Se loppuu loppu, tuohon, kohta kohtaan. Ja nämä ovat ne maa, jonka päälle elätään. Niin, että siinä mielessä pane miettimään. Hyvä, kiitoksia. Kuuntelemme päivän luennon. Abraham kysyi, mitä asiaa teillä on, te lähettiläät? He vastasivat, Meidät on lähetetty syntisten ihmisten luo, jotta lähettäisimme heidän päälleen kivisateen, jonka jokainen kivi on syntisiä varten herrasi merkitsemä. Me veimme uskovat pois kaupungista, mutta emme löytäneet kuin yhden alistuvan perhekunnan. Me jätimme kaupungin merkiksi niille, jotka pelkäävät tuskallista rangaistusta. Myös Mooseksessa on merkki, me lähetimme hänet viemään Faaraolle selkeän määräyksen. Faarao kääntyi pois hovinsa kanssa ja sanoi, taikuri tai hullu. Me tartuimme häneen ja hänen joukkoihinsa ja heitimme heidät mereen. Hän oli syntinen. Myös aadilaisissa on merkki. Me lähetimme heidän kimppuunsa rajumyrskyn, joka ei jättänyt pystyyn mitään, mihin se osui. Myös tamudilaisissa on merkki. Heille sanottiin, nauttikaa nyt hetki. He rikkoivat herransa käskyä ja salama osui heihin heidän nähtensä. He eivät kyenneet nousemaan eikä heitä autettu. Heitä edeltänyt Noan kansa. He olivat syntisiä ihmisiä. Samoin me olemme rakentaneet taivaan omin käsin ja tehneet sen laajaksi ja levittäneet maan. Me osaamme tasoittaa sen hyvin. Me olemme luoneet erilaisia lajeja, jotta te ottaisitte varoituksen vastaan. Paetkaa siis Jumalan luo, minä olen hänen teille lähettämänsä selkeä varoittaja. Älkää asettako muita jumalia yhden Jumalan rinnalle, minä olen hänen teille lähettämänsä selkeä varoittaja. Samoin sanoivat ne, joiden luo tuli lähettiläs ennen heitä, taikuri tai hullu. Ovatko he neuvoneet toinen toistaan? Ei, he vain ovat syntisiä ihmisiä. Käänny heistä pois, ei sinua voi moittia. Varoita, sillä varoitus hyödyttää uskovia. Olen luonut jinnit ja ihmiset, jotta he palvoisivat minua. En minä tahdo heiltä ruokaa enkä elatusta. Jumalahan on elättäjä, voimakas, vankka. Väärintekijöitä odottaa sama osa kuin edeltäjiään. Älkää siis kiirehtikö minua. Voi uskottomia sen päivän vuoksi, jolla heitä uhataan. 52. Vuoren suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kautta vuoren ja auki levitetyille lehdille kirjoitetun kirjan ja asutun temppelin ja korotetun katon ja tulvivan meren. Herrasi rangaistus on tuleva eikä sitä voi torjua. Kun taivas huojahtelee, ja vuoret lähtevät liikkeelle, voi silloin kieltäjiä, jotka vain nauriskelevat. Silloin heidät syöstään helvettiin. Tässä on nyt tuli, jonka te kielsitte. Onko tämä taikuutta? Ettekö te kykene sitä näkemään? Kärventykää nyt siinä ja olkaa kärsivällisiä tai älkää olko. Yksi ja sama, sillä teidät palkitaan tekojenne mukaan. Hurskaat ovat autuuden tarhoissa ja nauttivat kaikesta, mitä heidän herransa heille antaa. Heidän herransa varjelee heitä tulen rangaistukselta. Syökää ja juokaa huoletta, tämä on palkka teoistanne. He makailevat vuoteilla, jotka on järjestetty riveiksi, ja me annamme heille puolisoiksi tummasilmäisiä tyttöjä. Niille, jotka uskoivat ja joita heidän jälkeläisensä seurasivat uskossa, me annamme heidän jälkeläisensä seuraksi, emmekä anna heidän tekojensa mennä hukkaan. Jokainen on tekojensa pantti. Me annamme heille heidän halunsa mukaan hedelmiä ja lihaa, ja he tarttuvat vuoron perään maljaan. Ei siellä ole turhia puheita eikä syntiä. Heidän parissaan kiertelee palveluspoikia, jotka ovat kuin kallisarvoisia helmiä. He käyvät toistensa luo kysellen ja sanovat, me elimme perheemme kanssa tuomiota peläten, mutta Jumala oli suopea meille ja suojeli meitä tulimyrskyn raivolta. Me rukoilimme häntä eläessämme ja hän on laupias, armelias. Varoita siis. Kiitos herrasi, sinä et ole ennustaja etkä hullu. Vai sanovatko he, hän on runoilija? Odotetaan, ehkä tulevaisuus tuo jotakin tullessaan sano odottakaa vain minäkin odotan teidän kanssanne heidän järkensäkkö käskee heitä näin vai ovatko he syntisiä vai sanovatko he hän on sen itse sepittänyt ei he vain eivät usko jos he puhuvat totta tehkööt samanlaisen kertomuksen tyhjästäkö heidät sitten on luotu vai hekö ovat luoneet ovatko he luoneet taivaan ja maan hei eivät he ole varmoja uskossaan. Onko heillä sinun herrasi aareaitat? Hekö hallitsevat maailmaa, vai onko heillä tikkaat, joita pitkin he voivat kiivetä kuuntelemaan? Tuoko on siis heidän kuuntelijansa selkeän valtuutuksen? Jumalallako olisi tyttäriä ja teillä poikia? Vai pyydätkö sinä muka heiltä palkkaa ja ovatko he maksutaakan rasittamia? Vai onko salattu heidän hallussaan? Hekö sen kirjoittavat? Vai haluavatko he vain punoa juoniaan? Uskottomat jäävät tappiolle juonittelussa. Vai onko heillä joku muu Jumala? Jumala on sen yläpuolella, mitä he palvovat. Vaikka he näkisivät palan taivasta putoavan alas, he sanoisivat kas kumpupilviä. Jätä heidät siksi, kunnes salama lyö, eivätkä heidän juonensa enää hyödytä, eikä heitä auteta. Väärintekijöitä odottaa myös toinen rangaistus, mutta useimmat heistä ovat tietämättömiä. Odota siis kärsivällisesti herrasi ratkaisua, sillä sinä olet meidän silmiemme alla. Ylistä herrasi kunniaa, kun nouset, ja yölläkin ylistä häntä, ja silloin, kun tähdet pakenevat. 53. Tähden suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Kautta tähden. Kun se laskee, ei toverinne harhaile eksyksissä. Ei hän puhu halujensa mukaan. Tämä on ilmestys, joka annetaan hänelle. Sen on hänelle opettanut voimallinen väkevä. Hän nousi ylös, kunnes oli ylimmässä taivaan rannassa. Sitten hän tuli lähemmäs ja laskeutui, kunnes oli vain kahden nuolen kantaman päässä, tai vieläkin lähempänä. Sitten hän antoi palvelijalleen ilmoituksen. Ei hänen sydämensä valehtele siitä, minkä hän näki. Kiistelettekö te hänen kanssaan siitä, minkä hän omin silmin näki? Hän näki hänen laskeutuvan toisenkin kerran äärimmäisen lootuspuun luona, missä on levon puutaraa. Lootuspuun peitti se, mikä peitti. Ei hänen katseensa pettänyt eikä eksynyt. Hän on nähnyt herransa mahtavimpia merkkejä. Mitä arvelette Allatista ja al ja Manatista kolmannesta? Teilläkö olisi poikia ja hänellä vain tyttäriä? Sepä olisi väärä jako. Ne ovat vain nimiä, joita te ja isänne olette sepittäneet. Ei Jumala ole antanut teille lupaa palvoa niitä. He vain noudattavat arvailujaan ja halujaan, vaikka ovat saaneet johdatuksen herraltaan. Vai saako ihminen mitä tahtoo? Mutta Jumalan on alku ja loppu. Kuinka monta enkeliä onkaan taivaassa? Mutta ne voivat auttaa vain, jos Jumala antaa luvan, ja sen hän antaa sille, jolle tahtoo ja johon hän on mieltynyt. Ne jotka eivät usko tuon puoleiseen, ovat vain antaneet enkeleille naisten nimiä. Ei heillä ole mitään tietoa niistä, vaan he vain noudattavat luulojaan, mutta ei luuloista ole apua totuutta vastaan. Käänny pois niistä, jotka hylkäävät varoituksemme ja tavoittelevat vain tämän puoleista elämää. Se on heidän määränsä tiedosta, mutta Herrasi tietää parhaiten, kuka on eksynyt tieltä, ja Hän tietää parhaiten, kuka kulkee oikealla tiellä. Jumalalle kuuluu kaikki, mikä on taivaassa ja maassa, ja Hän palkitsee pahantekijät heidän tekojensa mukaan, ja antaa parhaan palkan hyväntekijöille, jotka välttävät suuria syntejä ja sivettömyyttä, vaikka heille sattuisikin harhaaskelia. Herrasi anteeksi Anto on Avara ja hän tuntee teidät parhaiten, sillä hän on antanut teidän syntyä maasta ja kun olitte äitinne kohdussa. Älkää siis pitäkö itseänne nuhteettomina. Hän tietää parhaiten, ketkä ovat hurskaita. Mitä arvelet siitä, joka kääntyy pois ja antaa vain vähän ja saituroi? Hänkö tietäisi salaisuudet ja näkisi? Vai eikö hän ole kuullut, mitä on Mooseksen kirjoissa ja Abrahamin, joka piti sanansa? Yksikään sielu ei voi kantaa toisen taakkaa, ja ihminen saa vain ansionsa mukaan, ja hänen tekonsa kyllä nähdään, ja hän saa täyden palkan, ja herrasi luokse on lopulta tultava, ja hän saa itkemään ja nauramaan, ja hän herättää henkiin ja antaa kuolla, ja hän on luonut parin miehen ja naisen, siemenpisarasta, joka vuodatetaan. Ja toinen herättäminen on hänen asiansa, ja hän tekee rikkaaksi ja antaa omaisuutta, ja hän on Sirjuksen herra. Ja hän on tuhonnut muinaisen Aadin ja Tamudin jättämättä mitään jäljelle ja Nouan kansan ennen sitä. He olivat suurimpia syntisiä ja pahantekijöitä. Hän tuhosi myös syntisen kaupungin ja sitä kohtasi se, mikä kohtasi minkä herranne armotöistä siis kiistät? Tämä on samanlainen varoitus kuin aiemmatkin. Hetki on jo lähellä, eikä kukaan muu kuin Jumala voi sitä torjua. Tätä tarinaa, kun te ihmettelette ja nauratte, ettekä itke, vaan ylpeilette. Kumartakaa Jumalaa ja palvokaa häntä. 54. Kuun suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. Hetki on tullut lähelle ja kuu on jakaantunut. Jos he näkevät tunnusmerkin, he kääntyvät pois sanoen, tarkkaa taikuutta. He väittävät sitä valheeksi ja noudattavat halujaan, mutta kaikilla on paikkansa. Ovathan he kuulleet varoittavia tarinoita, syviä viisauksia, mutta ei varoituksista ole apua, käänny siis pois heistä. Päivänä, jona kutsutaan kauheaan toimeen, he tulevat haudoistaan nöyrin katsein parvina kuin heinäsirkat ja kiiruhtavat kutsujan luo ja uskottomat sanovat: Tämä on vaikea päivä. Noan kansa kielsi ennen heitä. He kielsivät palvelijamme ja sanoivat: Hän on hullu. Häntä moitittiin. Noa rukoili Herraansa: Minut on lyöty, auta minua. Me avasimme taivaan portit. Ja päästimme alas ryöppyävän sateen ja nostimme maasta lähteitä ja vedet kohtasivat säädetyn käskyn mukaisesti. Me kannoimme nouan laivassa, joka oli rakennettu laudoin ja nauloin, se kulki meidän silmiemme alla. Tämä oli palkkio sille, johon ei uskottu. Me jätimme sen merkiksi, mutta ottaako kukaan varoitusta vastaan? Millainen olikaan rangaistukseni ja varoitukseni? Olemmehan tehneet koraanin helpoksi, jotta se olisi varoitus, mutta ottaako kukaan varoitusta vastaan? Aadilaiset kielsivät, mutta millainen olikaan rangaistukseni ja varoitukseni? Me lähetimme heidän päällensä jäätävän tuulen pitkänä kurjuuden päivänä se tempaisi ihmisiä mukaansa kuin he olisivat olleet kaatuneita palmun runkoja. Millainen olikaan rangaistukseni ja varoitukseni? Olemmehan tehneet Koraanin helpoksi, jotta se olisi varoitus, mutta ottaako kukaan varoitusta vastaan? Tamudilaiset kielsivät varoituksen ja sanoivat, pitäisikö meidän seurata yhtä omasta joukostamme, silloinpa me vasta olisimme hulluja ja eksyksissä. Olisiko varoitus lähetetty juuri hänelle kaikista meistä? Ei. Hän on hävytön valehtelija. Kyllä he huomenna saavat tietää, kuka on hävytön valehtelija. Me lähetämme kamelin tamman kiusaukseksi heille. Vartioi siis heitä ja ole kärsivällinen. Kerro heille, että heidän täytyy juoda vuoropäivin kamelin kanssa. Jokaista juomista pidetään silmällä. He kutsuivat johtajaansa ja hän ryhtyi toimeen ja teurasti kamelin. Mutta millainen olikaan rangaistukseni ja varoitukseni, me lähetimme heidän kimppuunsa huudon – ja heistä tuli silppua ja apetta. Olemmehan tehneet koraanin helpoksi, jotta se olisi varoitus, mutta ottaako kukaan varoitusta vastaan? Lootin kansa kielsi varoituksen. Me lähetimme heidän kimppuunsa hiekkamyrskyn, mutta Lootin perheen me pelastimme aamunkoitteessa armostamme. Näin me palkitsemme kiitolliset. Hän varoitti heitä meidän voimastamme, mutta he epäilivät varoituksia. He koettivat taivuttaa hänet luovuttamaan vieraansa, mutta me suljimme heidän silmänsä. Maistakaa rangaistustani ja varoituksiani. Aamulla heitä kohtasi raskas rangaistus. Maistakaa rangaistustani ja varoituksiani. Olemmehan tehneet Koraanin helpoksi, jotta se olisi varoitus, mutta ottaako kukaan varoitusta vastaan? Faarao ja hänen väkeensä saivat varoituksia, mutta he kielsivät kaikki merkkimme ja me rankaisimme heitä mahtavan, säätävän rangaistuksella. Ovatko teidän aikanne uskottomat muka parempia kuin nämä? Vai onko teillä muka kirjoissa vapautuskirja? Vai sanovatko he, me autamme toisiamme kaikki yhdessä? Mutta koko tuo joukko lyödään ja he kääntyvät pakoon. Viimeinen hetki on heidän kohtauspaikkansa ja se on onneton ja katkera uskottomille. Syntiset vasta ovat hulluja ja eksyksissä. Heidät heitetään päistikkaa tuleen. Maistakaa sakarin kurjuutta. Me olemme luoneet kaiken mitan mukaan. Me käskemme vain kerran, kuin silmänräpäyksessä, ja tuhoamme teidänlaisenne, ottaako kukaan varoitusta vastaan. Kaikki mitä ihminen on tehnyt on kirjoissa, niin pieni kuin suurikin on kirjoitettu. Hurskaat ovat puutarhoissa purojen partaalla totuuden paikassa mahtavan kuninkaan luona.